Hyvät näyttelyvieraat ja hyvät näyttelijäasettajat. Tervetuloa minunkin puolestani Lepaan 2012 näyttelyyn ja näyttelyn ensimmäiseen uutuuskoneparaattiin. Ja ensimmäinen kone on Kiotin Metron 210, ammattikäyttöön tarkoitettu lava-ajoneuvo, 2 nopeusaluetta, korkea maavara, 750 kilon kuormauskapasiteetti. Toinen uutuuskone, Toro Groundsmaster 3400D. Toro Groundsmaster 3400D täydentää Toron laajaa leikkurivalikoimaa, josta löytyy oikea malli kaikkiin tarpeisiin. Citycone Oy, Dersen K-Line-malliston kaksipyörätraktori. Koko mallisto on uudistunut vuodelle 2012. Englantilainen kone Robocar. Ja kyseessähän on itse kulkeva taukoon jettava leikkuri hankalin kohteiden hoitoon, esimerkiksi jyrkät tieluistat. Monikäyttöinen, toimii murtaimena, leikkurina, lumivinkona ja saatavissa myös lumilana ja jopa katuharja. Ja seuraavana Ferrari Agrin Raptor 40 ja aito italialainen kaunotar, aina neliveto ja kovaan käyttöön suunniteltu. Husqvarnan Rider Battery, hiljainen akkukäyttöinen ajoleikkuri. Tarjoaa mukavan ja hiljaisen leikkuukokemuksen, joka kestää yhdellä latauksella jopa 90 minuuttia. Ja seuraava uutuus ei ole tämä traktori, vaan sen perässä oleva Iman Shockwave veitsi-ilmastin. Kerherin kiinteistönhoitokone. Ja nyt on Kerherin käreämpi uutuus kiinteistönhoitokone kyseessä, eli MiG 84. Ja seuraavana John Deeren uutuuksia. John Deere Z2 sauvaleikkuri. Ja toinen Deeren uutuus tässä pyörii samaan aikaan kentällä, eli 1026R kiinteistötraktori. Ja kiitoksia kaikille mielenkiinnosta. Tässä oli näyttelyn ensimmäinen uutuuskoneparaati ja seuraa kello 15. Mukavaa näyttelyä!